kaikkeen syllyt on tyhjät. Voltti safka toventaa, yski tää kovempaa. Tätä ei osannu odottaa, korona, korona, nuori korona flex. Moi kaikille. Meikäläisen nimi on Juntuloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on siitä, että mitä tulevana talvena voi tapahtua. Mä epäilen, että korona kasvaa, mutta välillä mä epäilen, että ei kasva. Välillä sitten. Joo. Mä en tiedä, mitä tulevana talvena sitten tapahtuu, vai tapahtuuko mitä jännää tämän koronan suhteen. Lähteekö korona vai mitä korona meinaa? Et. Joo. Mä en osaa yhtään sanoa, mitä korona sitten meinaa. Lähdekö vai aiotko korona vielä jäädä, jolle se poistuu ensi kesäksi? En tiedä. Kukaan ei tiedä, mitä tulevana talvena tapahtuu. Mullistuuko korona niin rajuksi, että jäädä kotiolesti, eli kotikaranteeni taas? Se nähdään sitten loka-marraskuussa. Eli nähdään, mitä korona tuo tulleen sanoi talven aikana. Mä toivon itse, että se niinku sanoi nyt, lähtis se korona. Poijäset, se ei tulisi niin rajuna kuin keväällä. Et kaikki kivat jutut taas peruutetaan sen takia, kun korona. Mut talvena sitten näkee, mitä tapahtuu. Me suunniteltiin, että just silloin, kun on alamassa joululoma, niin pidetään työpaikalla joulujuhla plus. Niin kun sit joululoma on lähestymillä, suunnitelmissa on, jos tää siis onnistuu tää koronas tilanteen vuoksi, niin lauletaan joululauluna sitten 22. päivä vissi. Lauletaan joululaului ja sit mennään jouluviattoon silloin, kun joulukuu on ja jouluaatto lähestyy. Niin saan nyt nähdä, miten nämä meidän suunnitelmat sitten käykö se toteen vai jääkö se sitten haaveeksi. No, se sitten nähdään, mitä tulee tapahtumaan tämän loppuvuoden
aikana. Joo. Jo, UE päälle jäädä taas karanteeniin, mut kukaan ei voi sanoa vielä varmaksi, miten käy. Mäkin vähän epäilen, että käy niin, että taas pakko lomalle. Että joo. Mut hei, tää video taitaa olla nyt. Tässä se on, moi. Joo. Kalliolla, kukkulalla, katotaan miten Suomi kossuu, hukkuu. 1000 kilo kukkaa on mullan alla. Reppu de fani, ettei halu törmää tuttuu. Hei virkamies, älä vaivaudu tänne, täällä se rosvo ystävämme.